Peruskaava on ihan tämmöisen perusmallisen vaatteen kaava, eli sitä ei semmoisenaan vielä oikein voi käyttää, vaan se täytyy kuositella. Ja nyt kun sä lähdet kuosittelemaan vaatteen kaavaa, niin lähde liikkeelle ensin mallianalyysistä. Ja se tarkoittaa sitä, että sun täytyy miettiä sitä mallia, minkä sä haluat valmistaa, ja verrata sitä peruskaavaan. Eli miettiä, että mitä eroja sillä haluamasi mallilla on peruskaavaan. Ja mitä muutoksia sun täytyy peruskaavaan tehdä, että siitä tulee mallia vastaava. Eli lähde liikkeelle siitä, että ihan ensimmäiseksi tutki mallin yleisilme. Eli minkä muotoinen tämä vaate on ja millaiset linjat siinä on. Esimerkiksi tämä mekko on nytten alaspäin levenevä ja hihat on tuommoiset perhosmaiset. Eli tutki minkä muotoinen vaate on ja sen linjat. Ja on hyvä vaikka piirtää pelkistetty kuva tästä vaatteesta. Se voi olla vaikka nopea luonnos. Jos sulla on vaikka valokuva, mistä sä haluat lähteä liikkeelle, niin piirrä siitä pelkistetty piirros. Sitten kun sä oot miettinyt tämän yleisilmeen, niin vertaa tätä mallia sitten peruskaavaan. Ja mieti aluksi, että minkä kokoinen se vaate on verrattuna peruskaavaan. Onko se samankokoinen, väljempi tai pienempi kuin peruskaava? Onko se lyhyempi tai pidempi? Sen jälkeen, kun sä oot miettinyt koon, niin tutki sitten muotolaskokset. Eli katso mallia ja mieti, että mitä muotolaskoksille on tehty. Onko ne piilotettu leikkaussaumaan? Onko ne lisätty väljyydeksi, laskoksina, poimuina, ommeltuina ja niin edelleen. Kun sä oot selvittänyt muotolaskokset ja niiden paikat, niin tutki ja pohdi, kuinka vaatteen linja on saatu aikaan. Eli onko vaatteessa viistotusta, kellotusta tai jossakin kohti lisättyä väljyyttä. Onko jossakin poimutusta tai laskoksia. Eli tarviiko lisätä esimerkiksi laskos- tai poimutusvaraa. Sitten tutki, millaisia pitkittäisiä tai poikittaisia leikkauksia mallissa on. Mistä kohdasta ne alkaa ja mihin kohtaan vaatteessa ne päättyy. Ja sitten lopuksi katso vielä, että mitä muita elementtejä vaatteissa on. Minkälainen hiha, taskut, kiinnitykset, kaulukset ja niin edelleen. Ja millaisia nämä on. Eli mieti niiden muoto, koko, pituus ja leveys esimerkiksi. Mä suosittelen, että kirjoitat nämä kaikki asiat vaikka ranskalaisilla viivoilla paperille, jotta sä muistat sitten huomioida ne kaavoitusvaiheessa. Seuraavassa kuvassa lähdetään hahmottamaan sitten tätä kyseistä tapausta, eli mitä eroja tässä on peruskaavaan nähden. Eli tehdään mallin analyysi. Jos katsotaan tämä malli yleisilmettä, niin sehän on vyötäröltä aika istuva ja siellä ei ole ylimääräistä väljyyttä, mutta väljyyttä on sitten hihan seudulla ja helmassa. Eli malli levenee alaspäin laskeutuessaan. Eli tässä mallissa on nyt V-pääntie. Sitten tässä on perhoshiha. Rintamuotolaskos on siirretty tai käännetty tuonne vyötärölle ja siellä on rinnan alla pieni muotolaskos. Sitten tässä on ylöspäin kaarva poikittainen leikkaussauma etukappaleella ja takakappaleella vastaavasti alaspäin kaareva poikittainen leikkaussauma. Ja tässä on myös pitkittäiset leikkaussaumat sekä edessä että takana ja alaspäin levenevä helma, joka on tehty viistoamalla leikkaussaumoista ja sivusaumoista tätä peruskaavaa. Peruskaavaa on jatkettu vähän pidemmäksi ja pääntietä on avarrettu takana. Samoin edessä on pääntietä selkeästi avarrettu. Sitten hartiamuotolaskos on siirretty väljyydeksi kädentielle. Takana on vetoketju ja koska se on piilovetoketju, niin heti huomioin tässä, että ei tarvitse lisätä ylimääräisiä vetoketjulle tarkoitettuja varoja kaavaan. Siinäpä sitten taisikin olla nämä tämän mallin erot peruskaavaan verrattuna. Eli nyt kun on hahmoteltu, minkä mallista vaatetta lähdetään tekemään ja verrattu sitä peruskaavaan, niin seuraavaksi sitten merkataan peruskaavaan ne kohdat,
joihin nämä muutokset sitten tehdään. Eli puhutaan mallimerkinnästä. Ja tässä merkataan nyt ensin poikittaissuuntaiset leikkaussaumat, eli tuo etukappaleen ylöspäin kaartuva leikkaussauma ja takakappaleen alaspäin kaartuva leikkaussauma. Eli merkataan kaavaan, että mihin kohti tämä sauma nyt tulee. Etukappaleella keskiedussa tämä leikkaussauma lähtee suorakulmassa oikealle päin ja menee muotolaskoksen kärkeen saakka ja siitä kaartuu sitten sivusaumaan. Takakappaleella sauma jatkuu sivusaumasta samasta kohti ja kaartuu alaspäin haluttuun kohtaan. Ja tässä kohti se menee vähän osittain tuon vartalomuotolaskoksen päältä. Keskellä takaa sauma lähtee 90 asteen kulmassa keskitakasaumasta. Ja tosiaan on tärkeää, että keskellä edessä ja keskellä takana leikkaussauma lähtee 90 asteen kulmassa ja siitä sitten pikkuhiljaa kaartumaan alas tai ylöspäin, ettei siihen jää leikkaussaumaan kulmaa. No sitten merkataan rintamuotolaskos ja hartiamuotolaskos, että minne ne sijoitetaan. Ja vedetään viivat sitten sinne, mihin nämä seuraavassa vaiheessa avataan. Eli tässä tapauksessa rintamuotolaskos suljetaan ja se avautuu tuohon leikkaussaumaan. Ja hartiamuotolaskos suljetaan ja se avautuu väljyydeksi kädentielle. Ja koska takakappaleen vartalomuotolaskokseen jäi tuommoinen pieni palanen, niin nyt täytyy miettiä, että mistä se sitten otetaan pois, koska ei haluta lisätä väljyyttä tuohon takakappaleelle. Eli sen voi jättää joko väljyydeksi tai sitten se täytyy poistaa jostakin muualta. Ja tässä tapauksessa nyt poistetaan se tuolta keskitakasaumasta. Sen voi poistaa myös sivusaumasta. Mallissa oli pystysuuntainen leikkaussauma edessä ja takana, niin merkataan se tähän vartalomuotolaskoksesta alaspäin sekä etu- että takakappaleella. Ja nyt tosiaan, jos peruskaavaan et ole laittanut vartalomuotolaskoksia oikeaan kohtaan, eli missä ne näyttää parhaimmalta sun päällä, niin tässä vaiheessa kannattaa vielä miettiä, että täytyykö vartalomuotolaskusta siirtää. Eli jos sitä täytyy siirtää, niin sitten se vaan siirretään joko vasemmalle tai oikealle tuosta haluttu määrä. Ja laitetaan leikkaussauma sitten menemään siitä kohti. Tämän jälkeen katsotaan toi pääntie edessä. Eli täytyy miettiä, että mistä kohti peruskaavaa se pääntie alkaa ja mihin kohti täällä olkapäällä se sitten päättyy. Eli kuinka leveä pääntie on. Ja merkataan se tähän tässä mallin merkinnässä peruskaavaan. Eli alkukohta ja loppukohta. Tämän jälkeen merkataan myös takakappaleen pääntie, eli mistä se alkaa ja mihin se päättyy. Tässä kuvassa vielä laitoin harmaaksi nuo kohdat, jotka poistuu tästä kaavasta, eli pääntie edessä ja takana. Ja sitten tuolta takakappaleelta se pieni vartalomuotolaskoksen suikale. Ja nyt kun meillä on kaavaan mietittynä ja merkattuna, että mitkä kohdat täytyy muuttaa, niin lähdetään sitten kuosittelemaan peruskaavaa mallia vastaavaksi. Aloita kuosittelu siitä, että leikkaat nyt kaikki nämä leikkaussaumat pois tuosta kaavasta. Eli noita merkkaamiasi viivoja pitkin leikkaat saksilla auki tuon kaavan. Nyt kaavat on irtileikattuna ja tässä on suljettu rintamuotolaskos, jolloin se pieni laskos on avautunut tuonne leikkaussaumaan. Ja sitten hartiamuotolaskos on myös suljettu ja tuossa näkyy väljyytenä sitten se hartiamuotolaskos kädentiellä. Tässä ohjeessa ei ole nyt avattu kädentielle väljyyttä tuosta rintamuotolaskoksesta etukappaleella. Mutta jos sulla olisi tulossa tähän väljempi hiha, niin sä voisit tehdä niinkin, että avaisit osittain kädentielle väljyyttä myös etukappaleella. Ja se määrä voi olla yhtä paljon kuin takakappaleella. Ja sitten loppu
kun sä suljet sen rintamuotolaskoksen, niin sulla jää siihen vielä väljyyttä, niin se loppu käännetään sitten tuonne vyötärölle päin. Eli silloin tasaisesti kädentielle ja etu- ja takakappaleilla tulee sitä lisää väljyyttä. Eli tämä on myös mahdollista. Tässä ohjeessa tulee vähän erityyppinen hiha, koska tuo hiha tulee tähän miehustokappaleen yhteyteen, niin se tehtiin nyt sillä tavalla, että eteen ei lisätty kädentielle mitään. Mutta tässä kerron vain vinkkinä, että jos olisit tekemässä tähän väliä hihaa, niin silloin voisit lisätä tuohon etukappaleelle myös väljyyttä rintamuotolaskoksesta. Takakappaleen vartalomuotolaskos on poistettu tuolta keskitakasaumasta. Liimaan nämä peruskaavan osaset, jotka sä oot jäljentänyt ehkä kaavasilkkipaperille, niin liimaa ne toiselle paperille. Tai jos sun peruskaava on paksua pahvia tai paksumpaa paperia, niin sä voit myös piirtää nämä osat kaavasilkkipaperille. Ja voit sitten nämä lisäykset piirtää suoraan siihen paperille. Eli nyt kun muotolaskokset on käsitelty, niin seuraavaksi tässä voidaan sitten käsitellä tuo pääntie. Eli tehdä etukappaleella ja takakappaleella pääntien poistot siitä peruskaavasta. Koska tämä peruskaava istuu jo valmiiksi hyvin vyötäröltä, niin sinne ei tarvitse tehdä muutoksia. Mutta muutokset tehdään sitten helmaan. Eli helmaa levennetään nyt sitten haluttu määrä. Ja tässä tapauksessa on levitetty 5 cm jokaisesta leikkaussaumasta plus sivusaumoista. Ja se kuinka paljon tähän helmaan nyt viistotusta lisätään, ne riippuu täysin siitä, että kuinka leveähelmaisen tästä mekosta haluaa tehdä. Ja usein myös materiaalin eli kankaan leveys määrittelee sitä, että kuinka paljon helmaa voi viistottaa. Kannattaa tarkistaa kankaan leveydestä, että se sitten riittää. Lopuksi kannattaa tarkistaa vielä, että noi leikkaussaumat lähtee helmassa suorasta kulmasta. Siksi, koska nämä saumat ommellaan yhteen, niin jos helma ei ole suorassa kulmassa, niin sinne tulee aina semmoinen pieni uloke leikkaussauman kohdalle. Eli kannattaa miettiä aina näiden saumojen yhteen ompelussa se, että se reuna jatkuu sitten suorana, kun saumat on ommeltu yhteen. No niin, nyt on helma-asiat sitten kunnossa ja lähdetään rakentelemaan hihaa seuraavaksi. Tässä tapauksessa, kun on kyse perhoshihasta tai vähän sen tyyppisestä hihasta, ja koska tämä hiha ei ole kovin runsas kellotukseltaan, niin me rakennetaan se hiha nyt suoraan tähän miehustan kaavaan. Eikä siis käytetä pohjalla hihan kaavaa niin kuin yleensä käytetään hihan kuosittelussa. Ja lähdetään liikkeelle siitä, että piirretään tuosta pääntien ja olan kulmasta viiva oikealle päin. Ja tämä viivan suunta määrittyy nyt sillä tavalla, että katsotaan, että se on tuon keskiedun kanssa suorassa kulmassa ja keskitakaviivan kanssa suorassa kulmassa. Hihan pituus on mietitty mallimerkinä yhteydessä, eli mitataan oikean mittaiset olkalinjat lähtien pääntieltä. Mä oon laittanut blogiin holkkihihan ohjeen, joka löytyy kimonohihojen alta, niin tässä kohtaa voit tutkia ohjetta myös sieltä. Mutta tässä yksinkertaisessa versiossa niin lähdetään liikkeelle siitä, että seuraavaksi mitataan tuolta kädentien ja sivuviivan kulmasta alaspäin se kädentien alennuksen verran. Ja piirretään pieni kaari sekä etu- että takakappaleen miehustaan sivuviivalle. Eli tämä on nyt se kainalon kohta. Seuraavaksi piirretään sitten hihansuu, eli yhdistetään olkalinjan kohta ja tuo pieni kaari kauniisti kaarevalla viivalla, joka lähtee olkalinjalta 90 asteen kulmassa alaspäin. Ja koska tässä mallissa ei nyt ole muita yksityiskohtia ja vetoketjukin on piilovetoketju, eli normaali saumavara riittää eikä tarvitse varoja siihen lisätä, niin nyt nämä kaavat on sitten valmiit käytettäväksi. Eli viimeinen vaihe on merkata keskietumerkit ja keskitakamerkit sekä lankasuorat. Ja nyt nämä kaavat on sitten valmiit käytettäväksi.